Moikka! Tervetuloa kanavalle. Tänään meillä on testissä auto, joka mielletään monesti feikki Skylineiksi. Nissan Skyline 350 GT. Se ei ole mikään GTR, vaan se on takavetoinen Grand Tourer. Auto on saanut aika paljon vihaa vuosien aikana. Mutta lähdetään kattoo, onko tää auto se vihaamisen arvoinen, vai onko tää oikeasti aliarvostettu helmi. Let's check it out. Skyline-sarja ei pahemmin esittelyä kaipaa. Se on helposti Nissanin ikonisin mallisarja. Se julkaistiin alun perin vuonna 1957 Prince-merkin alla, jonka Nissan osti vuonna 1966. 60- ja 70-luvulla Prince Skyline ja Nissan Skyline GTR nousivat maineeseen Japanin ratakilpailuissa. Ja 80- sekä 90-luvuilla R32, 33 ja 34 vahvistivat mallin asemaa maailmanluokan urheiluautona kansainvälisesti, jopa Le Mansissa asti. Erityisesti R32 GTR-malli oli aikansa dominoivin rata-auto. Skyline ja GTR olivatkin automaailmassa pitkään synonyymi radalle viritetylle japanilaiselle voimalle. Vuonna 2001 kaikki kuitenkin muuttui. Nissan esitteli täysin uuden FM Front Midship-alustan, jossa moottori siirrettiin etuakselin taakse painojakaumon parantamiseksi. Ensimmäinen tälle alustalle rakennettu Skyline oli V35 Sedan. Se erosi ratkaisevasti edeltäjistään. Siinä ei käytetty enää suoraa kutosta, vaan V6-sarjan V6-moottoreita. Ja ehkä suurimpana muutoksena, Skyline ei ollut enää GTR. GTR irtaantui kokonaan omaksi mallikseen, ja Skyline suunnattiin premium-urheilusedaniksi, joka keskittyy enemmän mukavuuteen kuin raakaan ratahenkeen. 2 vuotta myöhemmin, vuonna 2003, esiteltiin Skyline Coupe CV35. Pitkä konepelti, lyhyt perä ja matala kattolinja toivat esiin FM-arkkitehtuurin vahvuudet. Japanissa tunnettiin Skyline Coupena, mutta maailmassa lanseerattiin Infiniti G35 Coupena. Yhdysvalloissa nousikin heti menestykseksi, jopa Motor Trendin vuoden autoksi 2003. Mutta yksi asia oli selvä. V35-sukupolvi ei ollut enää radalle viritetty Skyline. Kun aiemmat GTR Skylineit olivat hallinneet JGTC ja Super GT-sarjaa, V35 ei koskaan päätynyt sinne tehdastallien kilpuriksi. Sen sijaan Nissan toi Fairlead Zetan, eli 350 Zetan, korvaamaan Skylinen roolin kilparadalla 2004 vuodesta alkaen. Näin Skyline V35 kirjoitti uuden luvun mallisarjan historiassa. Se ei ollut enää GTR, eikä varsinaisesti radalle suunnattu auto. Se oli tyylikäs, kansainvälisille markkinoille suunnattu urheilullinen luksuskupe ja sedan. Moni harrastaja jäi kaipaamaan vanhaa rataperintöä, mutta V35 loi pohjan Skylineista eriytyneelle GTRlle, joka julkaistiin vuonna 2007. Ja samalla se siivitti Infiniti-brändin uuteen nousuun maailmalla. Ensin vaikutelma autossa on kyllä se, että mä ehkä jopa puolan sitä feikki Skyline-argumenttia. Tää tuntuu aivan 350 Zetalle. Mittaristo, ratti, kaikki huutaa 350 Zetaa. Sisusta on aika jenkkityyliin tehty. Tää on aika leveä sisustaltaan. Tää ei oo yhtään niinku vaikka joku R32 Skyline, joka on aika ahdas sisältö jopa. Ajoltaan auto kyllä tuntuu aika semmoselle lempeälle. Tuo V6-moottori on tosi tasainen ja se turboviive ja turbon potku, mitä normaalista Skylinesta olettaa, niin on tietenkin kaikki pois.
Auton muotoilukielestä huomaa kyllä, että jenkkivaikutteita on todella paljon. Ne klassiset ympyrävalot, missä Skyline oli tunnettu vuosikymmenten ajan, on oikeastaan kaikki poissa. Siellä on vain yhdet semmoiset laiskat LED-valot tuolla takana laittu tommoseen aivan eri muotoisiin lamppuihin. Ja itse asiassa siinä G35, mihin tää pohjautuu, ei oo ollenkaan niitä ympyrävaloja. On vaan 2 semmoista viivoa. Infinityhän oli Nissanille vähän sama kuin Lexus on Toyotalle. Sillä koettiin jenkkimarkkinoille saada vähän semmoista luksusautoa myytyä. Eli Nissan pysyi semmosena luotettavana perus kauppakassimerkkinä ja sitten siinä päällä sitten oli Infinity. Pakko sanoa, että tää VQ-moottori on kyllä todella miellyttävän kuulonen. Yleensä nämä autot kuulostaa ihan järkyttäviltä, koska ne laitetaan vaan suoralle putkelle, mutta tässä on ilmeisesti joku titaaniputkisto. Ja äänet on semmoset miellyttävät, aika hillityt kuitenkin. Tää ei saa naapureita vihastumaan sitten, jos lähtee vaikka aikaisemmin aamulla ajelulla. Ja yksi juttu, mistä mä tykkään, on kyllä tää manuaalilaatikko. Tässä Kuslovissa vaihdelaatikossa on kyllä todella mukavat välitykset. Aina kun vaihdat tuota punarajasta vaihdetta, niin kierros ei tipu tehoolulta missään vaiheessa poissa. Suomessahan näitä 35 GT Skylineja alkaa näkymään jo suhteellisen paljonkin. Täällä Oulun suunnalla näitä ei vielä oikeastaan pyöri, mutta tuolla etelän suunnalla näitä on tuotu aika paljon maahan. Suuri osa kuitenkin on vain niitä automaattimalleja, ja se mun mielestä muuttaa auton luonteen aivan täysin. Tää V35 Skyline sukupolvi on kyllä aina jäänyt vähän varjoon. Tää oli vähän semmonen välimalli muutenkin Nissanille, ei oikein tiedetty enää sitä omaa identiteettiä. Mä oon tällä kanavalla höpöttänyt ihan tarpeeksi Nissan Revival-projektista, mutta tässä myös näkyy. Ei oikein tiedetty enää, että mille markkinoille autoa tehdään. Tää on selvästikin tehty ihan jonnekin muualle kuin Japanin omille markkinoille. Ja siellä tää oli oikeastaan aika floppi. Tää V35 Skyline sukupolvi ei myynyt lähellekään niin paljon kuin mitä vanhemmat Skyline sukupolvet myi. Tässä sukupolvessa ei ollut koskaan GTR, vaan Nissan julkaisi 2007 sitten aivan erikseen oman GTR-autonsa, joka oli kyllä aivan tajunnan räjäyttävä auto sille ajalle. Tää V35 Skyline sukupolvi on ehkä siitä just huono, että kun tässä ei ole semmoista selvää erityistä mallia. Kaikkia autoja ja kaikkia korimalleja sai sillä VQ35DE-moottorilla, joka tarkoitti sitä, että semmoista selvää erilaisuuden tunnetta ei tullut, kun sä ostit tämmöisen Skyline. Sä olit aina samassa kassissa kuin ne perus 250 GT sedaneiden kuljettajat. Toki Nispo saattoi tehdä tästä autosta jonkun version, mutta siitä mulla ei ole tarkkaa muistikuvaa. Yhdessä jutussa tää auto kuitenkin päihittää ne aikaisemmat R-koriset Skylineit. Tää auto on todella mukava ajaa. Tää auto on selvästi tehty enemmän GT-cruisailemiseen kuin mihinkään radalle. Aikaisemmat GTR oli enemmän semmosia ikään kuin katulaillisia kilpa-autoja. Ne selvästi tehtiin homologaation mielessä ratahommiin, varsinkin R32 Skyline. Tästä autosta ei tuu semmoista samanlaista kireyden tunnetta, mikä niistä aikaisemmissa Skylineista tulee. Ihan vaan perus GTS ja Skylinetkin oli todella sporttisen tuntuisia, kun tää tuntuu taas enemmän sille, että tää on tehty luksus ja mukavuus ensin ja sitten vasta mietitty sporttisuutta. Ehkä näissä autossa vähän kävi silleen, että 35Z söi tän auton kohdekuntaa. Sen takia niitä varmaan valmistettiinkin niin paljon automaattina. Tää 35 GT Skylinehan oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun Jenkeissä ja muualla maailmassa voi ostaa
Skylinein. Skylineita oli aikaisemmin tehty vaan Japaniin. Prince-mallisia sai mun mielestä Suomessakin ostettua, mutta Nissan Skylineita ei myyty koskaan missään muualla kuin Japanissa. Mutta nyt tullaan siihen pahimpaan miinuskohtaan tässä autossa. Ja oikeastaan melkein kaikissa moderneissa manuaaleissa. Koska näissä autossa on sähköinen kaasuläppä ja koska nämä autot tehtiin aikaa, jolloin päästömääräykset alkoi tiukentumaan, niin näissä autoissa nämä kierrokset jää leijumaan todella pitkäksi aikaa, kun saa vaihdat vaihdetta. Mäpä demonstroin ongelma. Mä laitan nyt 2 sisään. Kierrokset on 4,5 tonnissa. Mä kiihdytän 5 tonniin ja mä vaihdan sitten 3 sisälle. Ja mä otan niin pitkään, että ne kierrokset on jossain tuolla 3 tonnissa. Ja näin pitkään meillä pitää odottaa sitä vaihtamista, jos ei halua, että auto nytkähtää eteenpäin. Se on todella rasittavaa. Se vie semmoisen ilon näiden vaihteiden latomisesta. Ja siinä on kyllä yksi epäkohta nykyajan manuaaliautoissa. Se on oikeastaan aina ollut tällä 2000-luvun alusta asti sama ongelma. Auto on kyllä alustaltaan tosi mukava ajaa. Tässä autossa ei tule semmosia hammasirvistyksiä heti kun saa huomaa, että sä oot ajamassa jonkin pikkutöyssyyn. Tää on todella pehmeä. Tää on todella hienosti vaimennettu tää auto. Ja äänet autossa on kyllä aika mahtavat. Mä en tiedä minkä takia porukka vihaa näitä VQ-ääniä, mutta mun mielestä nämä on ainakin todella kivat. Ja yksi juttu, missä auto ehkä vähän hävisi, on se, että auto ei ole koskaan oikein nähty Nissanina missään populaarimediassa. Vanhemmat Skylineit on kaikki legendaarisia Fast and Furiousesta, Need for Speedistä ynnä muista kilpaajopeleistä, elokuvista jne. Mutta aina kun tää 35 GT Skyline nähtiin jossakin pelissä, elokuvassa ynnä muussa, niin se aina oli Infinity nimellä. Ja joillekin ihmisille tulee jopa yllätyksenä, että näitä Skylineja tehtiin edes R34 jälkeen. Mutta ne on vieläkin tuotannossa Japanin päässä. Toki ne ei ole paljon muuta enää kuin vain jotain Rebelcat-kättyjä Infinitejä. Mutta niitä kuitenkin saa vielä tilattua. On kyllä todella rento ajaa. Nyt lähdetään kiihdyttää kuinka 80, niin NYT. Ja nyt meillä on 80 vauhtia. Tämmöiseen maantien ajamiseen auto on kyllä aivan mahtava. Tällä ei tarvitse edes miettiä paljon painaa kaasua. Tää lipuu aivan niinku itsestään. Mun mielestä tää V35 Skyline oli kyllä aika missattu mahdollisuus Nissanilta, koska niillä kuitenkin oli VQ-moottoreita, jotka oli turboahdettuja. Niitä sai esimerkiksi Nissan Stageassa. Mun mielestä tämmöisen Skylineen olisi ollut paljon loogisempi valinta laittaa se 3 litran tai 2,5 litran turbomoottori kuin mikään 3,5 litrainen vapaari. Tää vie ehkä auton luonnetta vähän pois. Ehkä niitä paukkuja haluttiin säästää sen GT-R:ään, koska Nissanilla kuitenkin sitä oltiin kehitetty vuodesta 1999 lähtien. Skyline V35 on hyvä auto. Se on mukava, tyylikäs, sporttinen ja teknisesti onnistunut. Mutta hyvä Skyline se ei ole. Edeltäjien raaka voima ja ratahenkistä puuttuu. Se tuntuu enemmän kansainväliseksi premium coupeksi suunnitellulta. Autosta jääkin mieleen ajatus siitä, mitä se olisi voinut olla, jos siinä olisi ollut enemmän sitä aitoa vanhempien Skylineen särmää ja hiukan raaempaa luonnetta. Kitty katsot videon. Onko sun mielestä tää Skyline ihan aito Skyline, vai onko se vaan halpa kopio? Pistä kommenttia alas ja kerro mulle. Kiitoksia vielä JDM Autoliitilta, kun antoi Skylinein tämän päivän ajaksi mulle lainaa. Nähdään ensi videossa. Se on moro.